Jees, toppara hyökkääjä Henrik Haapala, onnittelut, aika kova tason nosto ja kolmas kiinnitys. Ottelusarja on katkolla maanantaina Helsingissä. Olet varmaan tyytyväinen joukkueen ja omaan peliin. Joo, kiitos. Oli tätä meiltä. Ilmoittauduttiin hyvin mukaan tänne näihin playereihin, löydettiin itsemme ja tultiin tuohon peliin, että annetaan kaikki mitä meillä on ja ruvetaan pelaa joukkueella ja sydämellä tätä lajia eikä vaan kattelee. Niin tuommoista se on. Et nyt me pelattiin ihan hyvin tänne. Se edellinen matsi meni vaan hermoiluksi tuolla coachikin sanoi silleen, niin mitä tapahtui? Miksi te aloitte hermoilemaan, kun teillä on kuitenkin niin huikea matka takana? En mä tiedä, hermoilee, mutta sillä ei totta kai, että on kaksi kertaa ollut tosi lähellä toi juttu ja sitten nyt kun rupesi menee huonosti, niin en tiedä vaikuttiko se sitten siihen, mutta tänään pidettiin yöllä tuossa IFK-pelin jälkeen pikku lyhyt meetingi ja sovittiin, että ruvetaan tekemään hommia porukalla ja tänään tosi hienosti joka jätkä pisti kaikki, koko sydämen veri ja tuommoista se sitten on, että kivempi sä tollain pelata. Ja yksi niistä kaiken likoonpistajista oli myös Haapala itse, aika kiukkuista peliä siihen kolme erää. Oliko jotain ekstra latausta vielä henkilökohtaisella tasolla tähän? Oliko tyytyväinen niihin edellisiin matseihin? No joo, en mä tiedä. Omalta osalta tänään oli pieni tason nosto tietenkin aikaisempiin peleihin, mutta tolleen, kun me saadaan koko joukkue tuohon mukaan ja tehdään just nimenomaan sydämellä hommia ja sit meillä on hienoja johtajia tuolla Kankaan perään ja muita Saravoa Aaltoa, niin kyllä se vaan pakottaa tällainen nuoremmekin, että pistää jalkaa toisen eteen, kun ne tuovat pistää. Ja mistä moinen, kun sä oot tosiaan tunnettu taitopelaajana ja maalintekosektorin kaverina, niin siellähän kaveri painaa nyt niin kuin agitaattorina, kun kuka tahansa ja mistä moinen? Niin, en tiedä sitten, että pari kertaa osu kohille ja sovittiin, että viedään taklaukset loppuun, kun on taklauksen paikka ja tollaan. Ja sitten en mä tiedä, ehkä me oltiin vähän pehmeitä, että meitä tullaan lyömään, me lyödään takaisin, meillä on kovia äijä ja kova joukkue. Niin tänään me vaan näytettiin, mikä joukkue me ollaan. Miten kuinka tarkkaa tekoa toitte IFK-hyökkäyspeliä, varsinkin Ramstedin ketjun peliä ennen tätä matsia? Nyt te saitte pidettyä ne niin pimennässä, No totta kai vähän käytiin läpi aikaisemmista peleistä ja tolleen, mutta ei nyt mitään ihmeellistä. Suurin asia oli se just, että tultiin tänään hallille kolmelta kaikki pelaajat ja lyötiin tohon, sovittiin, että lyödään kaikki peliin ja katsotaan mihin se riittää. Ja kyllä mä sen ainakin itse tiennyt, että kun me pelataan joukkueella ja sydämellä tätä peliä, niin tämmöstä se on ja tämmöstä se tulee olemaan. Ilmeisesti aika luottavainen fiilis on mukana. No joo, luottavainen totta kai ja totta kai kiva voittaa ja tolleen, mutta niinku, lähinnä se, että niin kuin, toi oli tosi hieno tänään pelata, että kun kaikki on vaan vittu tehdä liikaa. Sitä varmaan on luvassa moni. Joo, toivottavasti. Selvä. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos.